sekin inspiraatiolevelin vai? Joo, se auttaa vähän niinku kaikkia. Joo, ei, paitsi sua. Niin, mutta sitten kun sulla on se, niin se nyt on sillä lailla, että me voidaan inspiroida Niin. toisiamme. Runkkurinki. Onks tää nyt tätä suuntaa, kun juoksitte Nakunasuuskin kanssa? Joo, eikö se oo? On, kun tää oli se talon tutkimattomat tiet. Oi, kato mitä romanttinen. Miten sä heitteet kasseja sieltä mun päähän? Ajattelin laittaa Oho. kassit sun päähän. Oh. No voi vittu! Oliko kasvua? Koska kasvaa me. Oli. Apua! Juon vettä. Nyt juon vettä. Oi vittu, täältä tulee koira kimppuun. Minä lähden helvettiin. Oi jumala. En palaa enää. Ui saakeli. Mitä sieltä? Kato striikki! Ei, nyt sä tapoit itsesi. Miten voi olla jaksamatta tätä, mutta jaksaa Overwatchia? Siis Overwatch on paljon hektisempää. Onks tässä liian kova sitoutuminen? Kysymys. Onks tässä Ehkä liian... joo, ehkä mulla on sitoutumiskampi varmaan. OV on semmonen ihana kertaluontoinen tiili. Että otetaanpa tässä nyt vähän. Niin, peli. Friends with benefits. Joo. Yksi Käy kylässä niin parilla rundilla ja sit voi taas mennä pois. Tässä se ei onnistu, sen jää iäksi tänne. Juhu! Ui, juhu! Hei, kaveri hei. Kaveri hei. Noniin, Nyt se noniin, tulee. noniin. Kaveri hei. Tänne. Kaveri hei. Mitä se huutaa se Jere? Rar! Miau! Hän täällä on nyt. Tulee tänne talon. Lähtee laavasta. Ihan Kyllä se tippuu, kyllä se kohta tippuu. Tulee tänne. No. Sieltä. Lähellä. No meillä jutut taas. Älä tapaa mua. Kenelle se puhuu? On niinku 5. Olet edelleen siellä jossain melkein 2 kilsan päässä ja kello on 8 illalla kohtuspelissä. 10 nyt zombit alkaa Anteeksi juoksemaan äiti, nopeasti. anteeksi äiti. Äkkiä kotiin tänne syömään. Täällä on keitettyä lihaa. Hermo. Se pistää kaikki paskaksi. Nyt se on vitun vihainen. Olisin minäkin, jos joku ampuisi Nyt se on mennyt etuun. Tossa. Sekin olla meidän lihajuhta. Voin olla. Tipputaan Olen ikkunasta. Piila. Piilottakaa lihanne minuun. Minä olen täällä. Missä te olette? Tässä näin. Anta kussukallisen sieltä nyt. Siitä tulee. Ota vastaan lihani. Kenellä oli? Paljon sulla oli Juho? 5. Nierellä oli 6. Joo. Jerellä oli paremmat. It's not a competition. Tunti juoksee tuolla. Ei se määrä vaan mitä sitä käyttää. Niin, ei se lihan määrä vaan. Tilappus. Minulla on vain 3 nahkaa. Ota sinä nekin. Etunahka, takanahka, esinahka. Siellä on nyt. Sävelistää. Tää on paljon kivempaa kuin Sims. Simsissä ei tuu puumiin sillä yllättäen. Mä voin näitä Oho, kellarin. näkemiin. Vitutti. Herätit 3, ne lähti kaikki mun perään. Herätin, en mä herättänyt 3, herätin noin 5. Älä valehtele. Se on. Suhani tosta. Blokkaa ovea. Niin mä kanssa mietin Suski, joka on niin lihava, että me ei päästä liikkuu tästä mihinkään. Kato miten vihasen näköinenkin se on. 2 naisen välissä. Apua. Onko Juhu, kellään tilaa? Pojat! Mitä? Hei, mä haluan meidän pihalle kanssa tämmösiä lintualtaita. Siinä vissi korppikotkat voi uida siinä. Hai, kuuletteko jos tervehtii meitä? Se söpösin joulun sanomaan.